Se on morjesta, Henkka täällä. Kun mä sanon, että tää on täysvarusteltu 24 000 paikkainen herkku, niin mä en muuten puhu tästä autosta, vaan mun kotipaikasta. Sastamala. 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 Jos muuten mietitte tota takapenkille könyävää vuohea, niin käski ottaa senkin kyytiin, kun tää video tehdään yhteistyössä Sastamalan kaupungin kanssa. Sastamala. Sastamala. Eikö se ole Hakkarainen mukava asua täällä maalaisuuden rauhassa, kun ei ole kauheita kiirettä joka suuntaan? Hakkarainen on samaa mieltä aina. Mikäs täällä oikein huitoo? Pysähdytääs kattoo. Moro, jaa, se oli rehtori. Mikä sä menossa on? No mä sain semmosen idean, että jos lähden kiertämään noita kouluja, niin polkupyörällä. Ahaa. Sano, mikä siihen on? Morjesta kaikille. No, sä pääset nyt kyytisä toi, kun mä heitän pojan kouluun ja emännän kylälle vähän shoppailee, niin Ei muuta kuin Stormin koululle mars. No sinne mennään, Jounin pääsee opinahjoon, siellä mä itsekin oon käynyt. Noniin. Ja tulin näin viisaaksi. Mä tykkään siitä, että oma poikakin on tämmöisessä kyläkoulussa ja on sellainen tuttu meininki jotenkin. Kyllä maalla on hyvä asua ja elää, ei sitten mihinkään pääse. Kyllä täällä silti ihan täysin harrastaan pystyy. On jäähallit ja jalkapallokentät ja skuuttiparkit ja kaikki. Mutta 14 koulua löytyy. On siinä meikäläisellä pyöräilemistä, jos meinaan, että tosta kaikki hurauttaa yksitellen. Ja nyt mennään tosta kylälle, niin mennään Vareliuksen ohi. Se on sulla oikein kantapaikka. No se on, juu, sieltä löytyy työpöytä. Siellä se häämöttääkin jo koulu. Kirjastoauto parhaillaan. Siinä on Hakkarainen, sun on kuvas, hei oikein tuohon bussin kylkeen pistetty. Kyllä, Hakkarainen ihan sykkeessä täällä nyt. Se taitaa olla kylän kovin julkis siinä samalla. Melkein Henkka jää toiseksi. Kyllä mä jää hopeelle, kyllä se ei ole puhumalla pilannut katoa Sitten toi liikuntahalli on kyllä kova juttu. Siellä pystytään pelaamaan säpää ja futsaalia ja lentopalloa 3 kentällä. Sitten hurautellaankin torille päin. Se on morjes. Morjes. Heippa! Taisko katsella kyytiin joku, joka näistä asuntojen hinnoista osaisi jotain kertoa? Tosta me saadaan muuten kyytiin nyt. Morjesta, morjesta. Morjes. Me juuri tässä vähän puhuttiin kiinteistöistä, niin nyt taitaa tullakin ihan oikeita miehiä kyytiin. Kyllä nyt on paikkakunta on kyllä tuttuja paikkakunnan kohteet, että niistä voidaan tarinoida. Mut Henkka, sitten kun heitetään lenkkiä, niin muista, että ei mennä sillä sun normitahdilla. Joo, mennään hiljaa ja rantoja pitkin. No niin, oikein. Mitä tonttipuolelle kuuluu? Onko täällä tontteja, jos Pirtin tehdä haluaa? No Sastamalassa on siinä mielessä onnellinen tilanne, että meillä kyllä tontteja riittää. Että meillähän ihan hyvän omakotitalotontin täällä saa 10 000 eurolla ja jopa allekin. Ja jos tänne haluaa rakentaa, niin kyllä me sopiva paikka löydetään. Aika paljon puhutaan juurikin tästä asiasta, että tuolta tullaan tänne suomeksi sanottuna sen takia, että täällä on halvemmat asunnot, niin onko näillä puheilla mitään perää? No kyllä sillä hinnallakin totta kai on aina oma roolinsa, mutta sitten toisaalta on myöskin se, että meillä on aivan käsittämättömän kaunis kaupunki. Vesi on lähellä ja meillä on vielä turvallista ja hyvät kouluverkot ja se hinta on, totta kai se on yksi osatekijä, mutta siinä on tosi monta muuta. Yhtä lailla etätyöt ja 5G ja valokuituverkot, kaikkihan tukee sitä. Kun tulee vesitippoja tuulilasia, mä taidan kurvata nyt tohon golfikentälle, niin te kerkiätte kierroksen näppään ennen kuin oikein kaatosarja alkaa. Ja täällä onkin jotain golfareita. Ei muuta kuin kiitoksia herroille mukavasta juttutuokiosta ja hyviä golfeja. Terve! Tervetuloa vaan! Mitäs Sastamalaan kuuluu yrityspuolelle? Sastamala on hirveän yritysmyönteinen, mutta että täällä on kai jotain todistaa sekin, että täällä on ihan kauhean paljon yrityksiä. Myöskin työpaikkoja monen alan osaajille, että töitä löytyy kyllä. Onhan tämä sijainti ihan loistava, jos miettii, että
Täältä on hyvät yhteydet vähän joka suuntaan. Että... Olen itsekin käynyt melkein 10 vuotta Tampereella töissä, niin ei se silti ollut kuin reilu 20 minuuttia meiltä, niin on moottoritien päässä. Niin... Täällä on sekin hienoa, että kun sä lähdet junalla, niin siellä on maksuton parkki sen, kun pistät autos siihen. Ja... Me on tässä nyt päivä ajeltu ja kehuttu vuolaasti Sastamalaa, eikä ollenkaan suotta, mutta sano säkin nyt Hakkarainen vielä jotain. Kyllä se samaa mieltä on. Samaa mieltä on. Ei muuta kuin tervetuloa naapuriksi. Sastamala.